köyhät ne rahojaan laskee. Mutta ei tiedä paljon edes on, niin pakko. Me ollaan sleeper-bussissa. Täällä on ihan okosti tilaa. En mä kyllä niinku suoraan mahu tässä olemaan. Mutta sanoisin, että very nice. Et kyllä tässä niinku mukavasti on. Paljon mieluummin tässä istuu kuin jossain bussissa niinku istualteen. Meillä on matka alkanut, kello taitaa olla nyt 9 ja ollaan 4 Hajongissa. Mä ostin tällaisen pikku patonkityynyn. Tää oli niin mukava. Mulla siis on ihan todella hyvä niskatyyny ostettu tälle retkelle, mutta kun näin tämän kaupassa, niin laitoin ostohousut jalkaan suoraan sanottuna. Hajongista huomenta päivää. Täällä siis kukko kiekuu, että ihmiset herää. Oikea rooster. Me nukuttiin yöt tällaisessa kapsuleissa. Me siis varattiin tällainen premium-reissu, että meillä on niinku, seuraavat 3 yötä meillä on niinku, perivahuoneet. Normaalisti siis tyypit nukkuu sellaisissa isoissa huoneissa, jossa voi nukkua vaikka 100 ihmistä samaan aikaan niin kuin lattialla patjoilla, mutta haluttiin ehkä pienempi upgradeaus siitä. Hostellietiketti puuttuu muutamalta täältä. Tyypit alkoi 7 ihan vaan niin kuin juttelemaan täällä kovaäänisesti, että you're doing the loop? Yeah, man, I'm doing the loop. Jännittää vähän. Pitäisikö katsoa se video? Missä? How to drive a motorcycle. Käytiin just test drivaamassa meidän mopeteja. No ainakin mulla meni hyvin. Nyt noita pakataan. Is it raining today? No. Not very. No. Okei. Okay. Cool. Nyt en tiedä, pitäisikö laittaa sadetakki päälle vai ei. Let's do this thing! Tässä on mun mopeti ja me ollaan nyt tällaisella vuorella. Tuli jo parit itkut tuolla matkalla, koska täällä on vaan niin kaunista ja mä oon vaan niin silleen, jee, me ollaan täällä. Big emotions tällä naisella. Timppa, miten menee? Tosi kivasti. Välillä tuossa kävi vähän kuumotus, kun mä aloin ohittaa yhtä tyyppiä mutkassa ja sitten mä olin kyllä ihan vastaan tulijoiden tiellä, niin mä tein semmosen mental note, että älä yritä ohittaa ketään mutkassa. Mä olin aivan tuolla noin. Onko se ollut mitään vaaratilanteita? No vaihteita meni vähän vääreen suuntaan. Vittu toi ajaa lujaa. Saatari, nyt se hyökkää kimppuun. Siis noin kovaa se meidän eilinen bussi ajeli tällaisilla reiteillä. Yhdessä vaiheessa oikeasti pelotti ihan super paljon, että nyt me ajetaan tästä nurin. Se meinasi ajaa tollaseen rotkoon. Siis ihan for realsia, niin yhdessä vaiheessa meinasi ajaa ojaan. Sama klippi tröstillä. Häntä oli ihan vitun kipeä. Ja jotenkin käsikramppaa. Niin, Tää on sitten niin- mentiin osua bussiin kanssa. Minä en meinannut osua. Tää on niin kivaa. Tää on oikeesti siis kivoin aktiviteetti, mitä me ollaan ikinä tehty mun mielestä. Ai kivempaa kuin ATV. Koska täällä on hienommat maisemat. Mä oon nyt sitä mieltä, että meidän kannattaa mennä hakemaan moottoripyöräkortit ja alkaa tekemään tällaisia reissuja. Oli niin kova nälkä, että en ehtinyt edes kuvaamaan. Mutta tää oli paras ruoka, mitä me ollaan syöty Vietnamissa. Thus far. Ostaanko moottoripyörät? Ostetaan. Tiedätkö minkälaisen mä haluan? Mä haluan sellaisen pinkin hienon Kawasaki. Pentele. Siis joo. Niin vaan pieni. Oi, että kun on hieno. Oi. No hei. Paljon on kirppuja täällä. Tämän päivän viimeinen pysähdys. Ja katsokaa, missä me ollaan nytten. Tossa on Kiina. Tässä on Vietnam, tossa on Kiina.
Vietnam, Kiina, Vietnam, Kiina. Minä olen allerginen jollekin täällä Vietnamissa. Nenä on aivan tukossa. Täällä Kiinan rajalla on ehkä joku 15 astetta, että niinku oikeesti ihan vilposa. Toivottavasti siellä, missä me yövytään tänään, ei olisi näin saatanan kylmä. Tämä on meidän homestay for tonight. Tässä on mun privaattihuone. Sitten täällä on tualetten. Tässä on nuikke. Siis ostin tällaiset feikit kengät tuolta marketista ihan sitä varten, että nämä voi mennä pilalle tässä matkalla. Tuossa oli yksi sellainen kohta, mikä oli niinku pelkkää mutaa. Ja siinä oli oikeasti ihan kiva ajaa, kun oli sellainen slip and slide meininki. Nyt mä menen hakemaan jotain antihistamiinia, koska olen allerginen jollekin. Mutta mikä onkaan tämä? Ja mikä on tämä mysteeriliha? Makkara. Tässä pitää niinku join. Tillu, mene joinaamaan nyt saman tien. Tältä näyttää Irene ennen 8 aamulla. Tältä näyttää omeletti leivällä. Tältä näyttää snuikku 7:30. Nyt me haikataan täällä tunnin haike. Täällä ollaan. Mennäänkö me luolaan? Oh! Subscribe! Piti ottaa takki pois, kun mä läkähdyin tänne, niin tässä on vuosisadan pakkaustarina. En uskonut, että tää mahtuisi tänne nimittäin, mut se mahtuu. Me tullaan ajamaan sellaisella reitillä, jossa ei edes oo tätä kaidetta. Sen nimi on mikä se oli? Death Road. Joo. Siis täällä helvetti kasvaa pilveä. Näin vaan luonnossa. Tillu, nyt menet tonne kiipeilemään. Please do not give money, candy, etc. to children or elderly people. Mä olen kuullut, että jos lapsille antaa rahaa, niin sitten niitä lähtee motivaatio mennä kouluun. Mut mä en tiedä, miksi vanhuksille ei saisi antaa. Meneekö niin motivaatio, että ne ei jaksa keräillä noita herbsei? Antakaa vanhusten levätä, perkele. Pitäisiköhän vittuillakseen antaa rahaa kaikille vanhuksille? Minä aion antaa. Jatketaan. Olispa tää 3D-kamera, että te oikeesti niinku tajuaisit. Mun mielestä tää ei näytä silleen ihan hirveästi miltään tässä kamerassa. Kyllä voin sanoa, että sydän tykyttää, mutta tykyttää rakkaudesta. Rakkaudesta Hajang Loopia kohtaan. Mä en tiedä kuvasiks mä tätä äsken ollenkaan, mutta siis tässä on pilveä. Ihan siis suomalaista, ei kun siis vietnamilaista pilveä, jätkät. We are in the promised land. Oispa saanut tosta edes yhden nukun, mut ne on liian kaukana. Fall in love and tear it down as soon as we wake up. Promise you the world tonight, show you what I've got. Your body speaks my language and you read me like a book. Siis täällä on niin henkeä salpaavan kaunista koko ajan, että kyllä niinku oikeesti on vaikeeta pitää ei tippaa linssissä. Nature all around. Am I right? Tää on kivoin reissu, millä mä oon ikinä ollut. Mä elän tällä hetkellä parasta elämää. Kyllä sitä voi olla kiitollinen. Tänään noi tiet on ollut ihan täydellisessä kunnossa. On ollut pelkästään tuollaista ihan sairaan hyvää asfalttia. Ehkä välillä muutamia reikiä siellä täällä, mutta niinku on ollut tosi hyvä ajaa ja me ollaan menty tänään niinku kovempaa kuin eilen. Kun eilen ne tiet ei ollut ihan näin hyvässä kunnossa. Sieltä saapuu tippeli tappeli Chris Cross! Chris Cross! Chris Cross! Normaalisti en olisi syönyt edes aamupalaa vielä tähän aikaan. Ja nyt jo on oikeasti nälkä. Kyllä toi kuluttaa aika paljon energiaa toi vuoristossa motskarilla ajaminen. Astuva kun toi yksi ohi. No niin, vittu mua ärsyttää aina kans. Välillä niin kuin meidänkin väliin on tullut joku tyyppi, niin mä oon tehnyt kaikkea, että pääsisit ohi. Mitä nyt tapahtuu? Olemme bambuveneessä. Juma snuikeli sanon. Varpaat on vähän kylmät. Tälleen meitä vaan vedellään ympäriinsä. Näin, mitä vedätetään. Ihanan väristä tää vesi. Miten tää on tällaista?
Unbelievable. Inconceivable. Mikähän se on se juttu, että vietnamilaiset ei lausu sanojen viimeistä kirjainta. Kaikki sanat jää puolitiehen. Ninni äsken opetti meidän yhdelle komraadille kiitos. Ja sitten hän vastaa, että kiito. Miksi täällä on näin paljon poppoita vaan istumassa? Onkohan täällä lepakoita? Aika jättimäinen lyölä. How are we going to get in the waters? Jos tää on viimeinen kerta, kun mä näen tän kameran, niin moikka! It was nice to have you. Oispa edes jotain, millä tää pitää kiinni. Sulla on 5 sormea. Ei ne oo tarpeeksi, mutta pitäis olla 6. Tää ei oo suolavetta. Vittu, olihan se ihan hirveä. The current is strong. Ihanaa. Mä sanoisin, että tää on sellaista 20 asteista. Mä oon aika ylpeä itsestä, niin mä pääsin tänne ylös. Vaikka minä oon maailman kömpelöin ihminen. Nyt hypätään tästä. Tillu. Tässä on sit vitun liukkaita kiviä kuulemma. Apua! Apua! Juhu! Apua! Apua! I didn't drop the camera! Tuolta me äsken hypättiin. Mennään tuonne toiseen päähän. Täällä on aika vahva virtaus. Oli aikamoinen duuni tästä. Ei. Tässä vasta. Ihan ton koko putken läpi. Mushroom? They look a little bit like mushrooms. She heard mushrooms, she was like, where? Antaa virran viedä. Go with the flow. Tillu, tillu, tappimaa. Subscribe to our channel. Yeah, and like and share. Yeah, don't forget to like and share. Siinä vaan nukutaan. Aivan täysin muinamiehenä. Ja tuolen pinkokoira. Ne on niin hard working people, että ne nukahtelee minne sattuu. Vähän niin kuin japanilaiset ja kiinalaiset. Ja nivalaiset. Rusketunkohan mä tänään nyt ihan kunnolla. Viimeistään puukopissa. Joo. Hei, onpa hieno silta. Nyt alkoi koko Hajang Loopin vaarallisin osuus. Ennen kuin lähdettiin ajaa vuorta ylöspäin, meidät laitettiin kävelemään pieni pätkä reittiä, että me nähtäis itse mitä edessä odottaa. Heti tien vieressä oli satojen metrien jyrkkä pudotus alas vuoren rinnettä. Kun reitti oli nähty omin silmin, piti tehdä päätös. Ajanko tän itse vai menenkö ammattilaisen kyytiin? Tällä tiellä virheisiin ei ollut varaa. Sydän hakkasi. Yksi mutka kerrallaan. Ei hätiköintiä. Nyt rauhassa surkku. Älä kato alas. That was scary as shit! That was so scary! Holy shit! What fun! Hoho! Vähän kyllä tärisyttää ton jälkeen, herran jestas. Toi oli niin pelottavaa ja hauskaa ja pelottavaa. Toi on vaan niin vitu. Tuntuu vähän siltä, että niinku itkettää, koska toi oli niin jännää. Me tehtiin se jätkät.
Tää koko vlogi tulee olemaan pelkkää vuorimaisemaa, mutta siis ihan oikeesti kyllä tää vaan niinku on niin kauhista. Haluaisit sä asua tuolla ylhäällä? Kyllä mä mieluummin tässä olisin. Tuolla, toi. Ai kato, tossa on Eli siis hieno. kaverassa näkyy tossa kohtaa. Joo, kyllä mä tonne muuttaisin. Tuolla on tällainen vesielementti. Tässä on tillu. Tuolla on kuikaloja. Ja kattokaapas tätä huonetta. Tää on siis minulle itekseni, että mä voin kuttua vaikka jonkun Raimon tuolta kylältä tänne nukkumaan. Ja sitten täältä löytyy todella hieno suihku ja huussi. Vautsika vau. Me saatiin siis samaan hintaan, kun ne kysyivät, että haluatteko te omat huoneet vai samat huoneet. Niin me ei ole maksettu mitään ekstraa siitä, että me saadaan omat huoneet. Mut jos me oltais buukattu nää erikseen ja me ei tunnettais, niin kyllä me silti oltais saatu omat huoneet sillai. Et ei me niinku sillattiin. Mut noin couplesit. Ehkä ne haluu nukkua samassa. Weird. Weird. Tänään on ollut ihan sikakiva päivä. Super kiva. ChatGPT mukaan niin toi moottoripyörällä ajelu on niinku ihan sama kuin tekis treenin. Tässä on kyllä niinku treeniä tehty koko päivä. Ja myös siellä kun me oltiin uimassa, niin uitiin niinku, mikä se on, vasten virtaa. Niin kyllä siinäkin vähän käsissä tuntuu. Nyt kun pääsis hierontaan, juman kekka. Taas oli liian kova nälkä. En ehtinyt näyttää, mutta syötiin siis riisiä ja tällaista kanaa, porkkeliinia ja tällaista. Oikein hyvää. Nyt väsyttää ihan super paljon. Päivä 3 luupilla. Tultiin uimaan aamupalaa ennen. Ois voinut nukkua joku 20 tuntia lisää. Toi on niinku joka päivä silleen, että kaikilla on omat kaiuttimet täällä. Ja kun ollaan kauniissa luontomaisemissa, niin sitten tyypit popittaa jotain hirveätä musiikkia ja kakofoniaa löytyy. What's up with that oikeesti? Nyt hypätään tuonne kylmyyteen ja katsotaan, että jos vähän edes piristyisi. No mennäänkö sieltä sitten? Tillu, sinä olet suomalainen. I'm the same time. Olen suomalainen. Veden alle mennään nopsaa kattoo, mitkä tilanteet. Kyllä tää herättelee tuntemuksia puoleen jos toiseen. Saataanko olla virtauksia? Tää kamera jotenkin tasapainottaa mua. Nyt pysyy taas ihan hyvin. Hei, eka pho-keitto Vietnamissa. Mä maistanut sitä kerran joskus ehkä 10 vuotta sitten ja silloin mä en tykännyt korianterista. Niin en tykännyt. Nykyään rakastan korianteria. It has some good. Yeah. It's Pysähy Solveig! Sun tavarat tulee putoamaan ihan just. Ne on ihan päin vittuun laitettu. Mitä mä voin tehdä tässä? No pitäisikö ne... Should we put this better? Mulla siis putos jo. They would have dropped, like if the bumpy road continues a few kilometers, then it's gonna fall. it was like sliding out. Yeah. It's gonna be a bumpy ride. Thank you.
kivempi kuin ihan ekojen joukossa. Hajang Loop! Wow. Ja Tää munakahvi on oikeesti niinku top tier. Tilattiin isot kahvit. Niin tää oli se iso. Kiinnostaisi tietää paljon proteiinia. Ja kuinka paljon sokeria, koska tää on siis todella makeeta. Mä voisin elää tällä kahvilla pelkästään. Tää kahvi ja sushi and I'm good. Äsken oli aika kiva reitti. Siis mulla tippu tavarat ja mulla tippu tavarat. Melkein. Niin. Tällaisessa maisemassa ollaan. Not bad. Mut ei tää niinku hienoin maisema on missään nimessä. Toi oikeastaan aika ällöttävä. Take me home, bumpy road, to the place I belong. You should see my titties right now. Slowly, slowly! Very slow. Not too fast! Puppy! How's it going? Joo. En mä kyllä usko. Ei se puhjennu. G'day, g'day, g'day moi, g'day moi. Vegemot, vegemot. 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 Ruvetaan morsettaa näillä tööteillä. Unstable cliff, oh my god. Where are we going? How's it going? 3 pitkää on Vegemite. Ja tarkoittaa, että tuolla on pikku koira. Miten sä veikkaat, Tippa, että me syödään? Oiskohan riisiä ja jotain? Mä niin haluaisin länsimaalaista ruokaa. Ei niinku enää tää vietnamilainen ruoka uppoo. En mä siis kotonakaan syö samaa ruokakategoriaa montaa päivää putkeen. Nyt on lounaalla tämmötti. Where's the sauce? Joko perustetaan hamppukaupunki, missä palot on hamppua tietenkin. Tämän päivän yöpyminen on Savi-majoissa. Thank you! Ja täällä on tällainen. Kyllä. Kaikki löytyy. Hyvä homma. Tää näyttää oikein muhkeelta tää peitto. Vähän ihanaa. Meikäläisen läppäri meni rikki. Oli niin kuoppainen tie, että mä jotenkin arvelin silleen, että se läppäri pitäisi olla niinku toisessa suunnassa kiinni siinä mopetissa, mutta sitten kun se oli jo sinne niinku laitettu kiinni, niin en mä enää viittinyt sanoa noille ukkeleille, jotka oli just laittanut sen sinne, että vittu nyt se pitää kääntää. Onpa söpöt ikkunat tuolla. Tämä on Herbal Bath. Siitä pitäisi tulla jotain rentoja fiiliksiä kuulemma, kun menee tonne kylpyammeeseen. Tää tuoksuu on ihanalta. Mua ei oo kyllä koskaan painostettu juomaan näin paljon kuin tällä moottoripyöräreissulla. Kyllä niinku tuntee itsensä aika tosi ulkopuoliseksi niinku tällaisessa ryhmässä, kun
ei juo ja sitten kaikilla muilla on silleen niin kuin hauskaa yhdessä ja ottaa shottia yhdessä, niin kyllä siinä oli tosi ulkopuolinen fiilis. Ja sitten kun kaikki ei nämä tyypit, jotka on mukana tällä kierroksella, ne tietää, ettei me käytetä alkoholia. Mutta noin muut, niin aina on silleen, että ota nyt vähän, ota. Ja silleen kun, kyllä mun tekee mieli alkoholia välillä. Varsinkin eilen oli silleen, että vittu nyt kyllä vois liittyä vaan seuraa. Ei se nyt ole ollut hankalaa sanoa ei, mutta ei se mukavaakaan ole. Syötiin just aika mielenkiintoisia pancakesia kananmunalla. Ja nyt me mennään kai haikkailemaan. Kaikilla noilla muilla on aika kovat krapulat tällä hetkellä. Mä oon joutunut nukkua selälläni tällä sängyllä. Kun tää on siis niin kova, että heti kun kääntyy kyljelle, niin puutuu nämä kyljet. Niin ei ole ollut mukavaa, mutta kyllä mä silti nukuin ihan hyvin. Se herbal bath, niin siitä kyllä tuli sellaiset vähän niinku rennot fiiliksit. Se meidän tour guide sanoi, että siitä niinku vähän niinku tulisi pilveen, niin tulee siitä. Ja sitten kun sitä ei pessy pois sitä herbalia sen jälkeen, niin hiukset tuoksuu täällä ihan mielenkiintoiselta. Tänään tulee olemaan aika helvetin pitkä päivä. Ekaksi me ajetaan tonne Hajangiin ja sitten sen jälkeen me odotetaan siellä 4 tuntia, että meidän bussi lähtee. Bussi kestää 5 tuntia ja sitten me odotetaan lentokentällä kai 4 tuntia ja sitten 2 tunnin lento. Ja sitten toivottavasti hotelli tulee hakemaan meitä. Ne ei ole vielä vastannut sähköpostiin. Hiking up on a mountain. Jos sulla ei ole äärimmäisen hyvä peruskunto, niin it's too much. Vituttaa, mutta on tää hieno. Meidän pitäisi käyttää ryhmäkuva tossa luolan suulle. Mä olin siinä kuvassa. Saatana. Mut siis wow. Tää on kuulemma joku rakastava ja sitten luola. Tuolla oli infotaulu, mutta mä en nähnyt lukea sitä, koska silmät oli niin ristissä. Tämä on se, missä me oltiin just äsken. On kyllä oikeasti tosi eri kulttuuri kuin Suomessa silleen, että näin niinku nautis siitä luonnon hiljaisuudesta, vaan niinku ihan kaikissa älyttömän hulppeissa maisemissa niin pitää olla joku jumputus päällä. Lipsuttaa kauniisti. Eikö täällä haisee pahalle? Me juotiin äsken tällaista sugarcane juomaa. Se oli aivan ihanaa. Jos ootte Vietnamissa, niin maistakaa ihmeessä. Very nice. Timpuri, näytä sun tukkaa kameralle. Sitten tuli tällainen kivan punainen siitä herbal bathista eilen. Mä tykkään tästä Dip Dye lookista. Se on tosi 2014. Mä en ihan hirveästi pidä tästä lookista. Tää hommaa syväpuhdistava shampoo. Meille kerrottiin äsken, että päivän seuraava agenda on toinen kilsan haikki jollekin vesiputoukselle. Ja me kaikki oltiin silleen, että ei vittu, ei todellakaan. Mutta sitten me googlattiin ja se vesiputous on tosi hieno. Niin sitten me kaikki oltiin silleen, että okei, mennään sittenkin. Nyt kyllä kiinnostaa, että mikä toi sininen tölkki on. Ihan tosi pitkä. Kun nää on niinku normitölkkejä, niin toi on tollanen. Eka kolari! Vähän töksäytiin sen sulkun perseeseen. Ja mulla on niskat taittu taaksepäin, nyt ne on ihan jumissa. Sen sitä saa, kun ajaa aivot pois päältä. Ei vittu. Wow. Oli helvetin vaikea kiivetä alas tota mäkeä.
Soft light falls and quiets. You almost shadows move, skin to skin. Something unspoken. Mutaista reittiä ylämäkeen. Vielä noin paljon jäljellä. On täällä kivaa. Snuikun uusi lempinimi on Sensitiivi. Eka itken sitä, että mä olen ihan täysin loppu ja rikki tuolla, kun kavuttiin ylös. Vittu mä olin vihainen sen jälkeen kanssa. Ja seuraavalla hetkellä, kun ajetaan tällaisissa teissä ja saatiin ajaa oikeasti tosi kovaa nyt, kun toi tie oli niin leveä ja iso, niin siellä vaan visiirin sisällä itken sille, että vitsi, tää on siistiä. Onkohan mulla alkamassa menkat? Oh. Mut kyllä mä itkin ekanakin päivänä, koska se oli niin siistiä. A girl cannot have emotions ilman, että se on joku hormoniin liittyvä juttu. Tää on viimeinen pysäkki täällä. Mä oon ihan iloinen, että tää loppuu. Joo. Mä en niinku jaksa enää. Ja mä oon valmis vähän luksukseen kanssa nyt. Mä oon valmis rentoutumaan. Mä haluun suihkuun, hierontaan, päähierontaan. Mä haluun, että joku pesee tänne. Kyllä mäkin oon niinku valmis menee rantalomalle. Mun läppäriongelmat ratkesi. Eka kauppa, minne me tultiin, niin Literally myi enkunkielisiä läppäreitä. Eka kauppa, mihin Literally tultiin, koska mä katoin tän. Mä tuun nukkumaan siellä sleeperbussissa niin vitun hyvin. Kello on 6.09. Boarding alkaa 10 minuutin päästä. Sitten lento kohti Fukuokia. Ollaan istuttu 5 tuntia sleeperbussissa ja nyt olisi seuraavaksi 2 tuntia lentoa. Onneksi meidät tullaan hakemaan sieltä lentokentältä. Mä lähetin sinne viestiä, että jos meidän huone ei ole valmis silloin kun me saavutaan, niin voitaisko me viettää se aika spaassa. Kun on lihakset niin kipeät sen eilisen haikkaamisen takia. Ja muutenkin se reissu oli rankka. Musta tuntuu, että silmät ei pysy enää auki tässä vaiheessa. Kello on siis 6.20 aamulla. Musta tuntuu, että me ollaan snadisti kipeitä Ninnin kanssa molemmat. Eikä olla oikeesti. Ei ollut. Nyt mun pitää herättää toinainen. Se eilinen koitos ylös sinne luolaan 1 askelta. Kilometrin ylösnousu ja alas pääseminen oli aivan helvetin rankkaa. Ja sitten sen jälkeen vielä uudestaan kilometrin mutasta reittiä. Hirveän jyrkkää mäkeä, liukasta vesiputoukselle ja sitten takas ylös. Se oli kyllä siis teki mieli oikeasti katkoa vaan jalka siinä vaiheessa, että Mediheli tulisi pelastaa, mutta jotain. Nyt lähdetään boardaamaan.